sen kotona sain. Voi. Oi, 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 oi. Kampala ingiisa. No mikä bro? Oi, oi, oi. Liian hullu. Sitä ei tämmöntä. Tää oli hyvä. Se on semmonen, että kun tuota juo, niin muuttuu alluksi. Tommoseksi kriminaaliksi. Tulee sit mustat aurinkoset päähän. Ai silti, kun tulee ylivenyvät nivelet. Liian Eddie Gordon. Tuli nauhoi. Se meni täysin nappi. Niin, mutta Sampo tulee ja sä oot hengin. Kattokaa mä kuvaan. Nyt on sylipää hymisen ais. Menneet sinne sitten katkaisee pää. Se juo vereen. Aikko se loottaa? Loot. Loottaa. Ei silti kun tuolla on sen toinen kaveri. Kehittää merkantiliskin. Niinko. Missä? Steve Skuldi. Spense tuolla. Missä? Tuolla. Kato se, tuolla on piilossa se. No niin, piilossa mä en näe missä se on. Se toinen onkin tuolla. Acrobatiksia kehittää. Noob! Ei uskaltanut hypätä. Mä takas. Tule haasta. PVT. Ottelu. Ottaa dueli. Jahdataan se. Kato oveen. Kato, kun tuli oikeasti ilmaa. Hiljaa! Mä tein jo! Saatana! Aivo! Yeah! Please! Tulli tänään! Nossa sitä, kato! Siksi! Se oli epävarsin! Se meni yli! Paska! Herra, kuvaa minua! Oh. So sexy! Joo! Yhdellä pätkällä onkin. Oltiin Mikon ja sitten Sampo mennään sille. Mut et mä nyt voinut pesää tänne! Apua häirittikö, saatana! Mä ylin pahaa! Yeah! Kamera! Laita joku radiokanava. No pukkake ilmeni. Joku kanava ihan sama. Mä en enää osa. Siihen, mutta sille. Ei kun kiinni, ei ollut, amister. Ei ollu paska se. Vihma! Lyö mua selkä. Ai ai ai! Ai. Katoppa nyt. Jopinko teet? Semmosta on tullu hirviä homo. No, nähän. Kato nyt teet on. Yeah! Yeah! Ja
jotakin vaan. Lol, sä oot kuollut. Sä oot niin kuollut ja sä et enää elä. No niin, antaa palaa. Vittu fätä. Mä oot kuollut. Vittu ku... Joo, mä en häiritä. Eestä! Mä haluaisin nähdä.